Ullala, täällä me ollaan suoranaisessa helteessä, ihanassa ilmastossa, palmujen alla. Mutta sitten se vakavampi puoli. Olemme nimittäin paikassa, jonne mielellään moni ei matkusta ja josta emme itse asiassa tiedä mitään, nimittäin Haitissa. Tarkoitus on havainnoida paikallisia oloja, mutta en ota riskiä ensimmäisessä videoklipissä. Aloitetaan tarkkailemalla Port-au-Princea, pääkaupunkia, turvallisesti täältä hotellin terassilta. Tämä hotellin parkkipaikka antaa erinomaiset mahdollisuudet tarkastella Port-au-Princen suuruutta. Haitissahan on noin 9 miljoonaa asukasta, josta tilastojen mukaan 1,5 miljoonaa asuu pääkaupungissa Port-au-Princessa. No, mahtaakohan olla niin? Satamakaupunkina moni luulisi, että ihmiset asuisivat alavalla maalla, mutta se valtava ihmispesä onkin tuolla rinteessä. Koko hotellin ympäristö on täynnä tätä vuoristoseutua, joissa on noita pieniä tulitikkulaatikon näköisiä kokoisia hökkelikyliä, kaikki rinteet täynnä. Siellä ihmiset kulkee pieniä kinttupolkuja pitkin ylös ja alas, kantaen vettä, ostoksia kilometrien päästä. Ja tämä kaikki suuruus on nähtävä päivällä. Sillä yöllä nuo vuoret näyttävät tältä. Tuolla tosiaan asuu kymmeniä tuhansia ihmisiä. Osalla on epävirallisia sähköviritelmiä, jotka näkyvät pieninä valopisteinä, mutta suurin osa tosiaan on täysin ilman sähköä. Siellä he selviävät yöstä illasta toiseen pimeässä. Todella ällistyttävältä olla täällä samaan aikaan, kun tietää, että kymmeniä tuhansia ihmisiä vaeltaa noita kinttupolkuja pitkin koko ajan.